No niin, lyhyt esittely tästä Ford Kasta 2006, joka on myynnissä. Tämä on tästä hyvin lyhyt esittely. Tuossa on keskuslukitus, sähköiset lasinnostimet ja laitetaanpas käyntiin. Tarkat kilometrit on 78 100 vähän päällä. Auto on ollut yhdellä omistajalla ennen meitä ja tässä on huoltokirje, mikä näkyy tuossa ilmoituksessa. Ja näistähän tuli maininta rekisteri ja kun katsastus todistukseen, että ei toiminut, niin nekin on korjattu. Täällä on sitten ilmastointi toimii, sumuvalot toimii silloin kun valot on päällä. Nyt toimii. Takaisin lämmitin ja sitten sisään ilmankierto. Katsotaan nyt saman tien vaikka ton pelli alle. Tämän näköinen kone, ihan siisti. Minä en ainakaan perustaa tätä laittaa. Ihan hyvin, ihan toi toimii kaikilta osin. Ei ole moitittavaa. Moottori lähdettiin ja takaluukku ei auki, se on sähköinen toi. Se ei aukea, jos auto on käynnissä. Tämän näköinen täältä sisältä. Ihan siisti tuolta. Tuolta kanssa. Kosteutta tullut, kun mä oon pessyt sen tässä toissa päivänä. Sisältä ihan ehjä. Tuossa näkyy jonkun verran olevan ruosteongelmia tässä takalohun pyyhkimen ympäriltä. Katsastuksessa moittivat ekaksi, että se on. Silloin oli vielä tämmöisiä ruostevahinkoja. Nyt ne on kyllä korjattu. Mutta eihän tää uusi auto ole. Nyt on siellä vielä jotain. Jos haluaa oikein 100%, niin laittaa senkin sitten. Että se näyttää noin helmoja alta. Renkaat on tosi hyvät. Kesärenkaat ja talvirenkaat omilla vanteilla ja erittäin hyvät nekin. Ei muuta kuin tarjouksia tulemaan.